20 asiaa, joita amishinaiset eivät halua sinun tietävän. Syvällinen katsaus heidän kulttuurisiin salaisuuksiinsa. Amishnaiset elävät yhteisössä, joka säilyttää vuosisatoja vanhoja perinteitä ja tapoja. Vaikka he näyttävät ensisilmäyksellä yksinkertaisilta, heidän elämässään on monia osa-alueita, jotka ovat edelleen mysteerin peitossa. Tässä on yksityiskohtainen erittely näistä käytännöistä ja salaisuuksista. Ensimmäinen: muotia tarkoituksella. Amishnaisten vaatteet noudattavat tiukkoja yksinkertaisuusstandardeja, ja ne on valmistettu käsin kuviottomista kankaista. Tämä kuvastaa sitoutumista nöyryyteen ja materialismin hylkäämistä. Vaatteen jokainen yksityiskohta, kuten yksityiskohtaisten nappien puuttuminen, on sopusoinnussa heidän uskonnollisten vakaumustensa kanssa. Toinen: haluttomuus peilejä kohtaan. He välttävät meikkipeilien käyttöä. Vaikka peilit eivät ole kiellettyjä, niitä käytetään toiminnallisilla tavoilla, kuten verhon säätämiseen tai hygienian tarkistamiseen. Kolmas: pitkät, peitetyt hiukset. Pitkiä hiuksia pidetään Jumalan lahjana, eikä niitä koskaan leikata. Aina sidottu ja peitetty valkoisella lippaalla tai huivilla, se symboloi alistumista jumalalliseen järjestykseen ja yhteisön arvoihin. 4. Koulutusrajoitukset. Amishnaisten muodollinen koulutus päättyy yleensä 14- tai 15-vuotiaana. Pääpaino on käytännön taidoissa, kuten ompelu, ruoanlaitto ja kodinhoito, ei syventävien akateemisten aineiden sijaan. 5. Ei turhamaisuutta, ei meikkiä tai koruja. Amishnaisille todellinen kauneus tulee sisältä. He eivät käytä meikkiä, kynsilakkaa tai minkäänlaisia koruja, koska he pitävät tätä häiriötekijänä henkisyydestä. 6. Kotiäidit ja yrittäjät. Kotitöiden lisäksi monet naiset hoitavat pienyrityksiä, kuten vaatteiden valmistusta, kotiruokien tai käsityötuotteiden myyntiä. Tämä vahvistaa perheen taloutta häiritsemättä yhteisön elämää. 7. Arvoihin perustuvat avioliitot. Amish-avioliittoja ei järjestetä tavanomaisessa merkityksessä, vaan ne perustuvat yhteensopivuuteen yhteisön sisällä. Lopullisen päätöksen tekevät nuoret, mutta perhe- ja uskonnollisten johtajien vahvalla vaikutuksella. 8. Ei mahdollisuutta erota. Avioliitto on pyhä ja erottamaton. Amish-kirkko ei tunnusta eroa tai avioeroa, ja pariskunnat kohtaavat ongelmia yhdessä vaikeuksista huolimatta. 9. Synnytys kotona. Lähes kaikki amishinaiset synnyttävät kotona kätilön avulla. Tämä vahvistaa omavaraisuutta ja välttää tarpeettoman altistumisen ulkomaailmalle. 10. Iso perhe. Ei ehkäisyä. He eivät käytä ehkäisyä, koska he uskovat, että perheen koko tulisi jättää Jumalan käsiin. 8-10 lapsen perheet eivät ole harvinaisia. 11. Perinteiset keittiöt ja omavaraisuus. Amish-keittiö on kodin sydän. He kasvattavat ja säilövät ruokaa säilyttäen sukupolvelta toiselle siirtyneen reseptin perinteen. Puulämmitteiset uunit ovat yleisiä. 10. Iso perhe. Ei ehkäisyä. He eivät käytä ehkäisyä, koska he uskovat, että perheen koko tulisi jättää Jumalan käsiin. 8-10 lapsen perheet eivät ole harvinaisia. 11. Perinteiset keittiöt ja omavaraisuus. Amish-keittiö on kodin sydän. He kasvattavat ja säilövät ruokaa säilyttäen sukupolvelta toiselle siirtyneen reseptin perinteen. Puulämmitteiset uunit ovat yleisiä. 12. Elämä ilman teknologiaa. Amishit hylkäävät useimmat nykyaikaiset teknologian edistysaskeleet, kuten sähköt ja matkapuhelimet, välttääkseen ulkopuolisia vaikutteita. Käsityökalut ja lamput ovat yleisiä jokapäiväisessä elämässä. 13. Tietojen hallinta. Heille saapuvat kirjat ja lehdet suodatetaan huolellisesti yhteisön toimesta. Tavoitteena on välttää sisältöä, joka voisi poiketa moraalista ja uskonnollisista arvoista. 14. Rooli kirkossa. Vaikka naiset eivät toimikaan johtotehtävissä, heillä on keskeinen rooli perheen ja yhteisön henkisessä ylläpidossa, erityisesti lasten kasvatuksessa. 15. Harkinnanvaraisuus julkisella paikalla. Amishnaiset välttävät puhumasta äänekkäästi tai näyttämästä tunteitaan julkisesti. Tämä kuvastaa arvoasi itsehillinnässäsi ja räikeän käyttäytymisen torjumisessa. 16. Kielletyt kamerat. Valokuvia ei suositella, koska amishit uskovat, että kuvat itsestään edistävät turhamaisuutta ja rikkovat käskyä kuivattuja kuvia vastaan. 17. Omien vaatteiden tekeminen. Amishnaiset tekevät itse ja perheensä vaatteita.
Tämä antaa heille mahdollisuuden noudattaa tiukkoja yksinkertaisuuden ja taloudellisuuden standardeja. 18. Valmistautuminen odottamattomaan. He ovat uskomattoman valmistautuneita hätätilanteisiin. Ompelua, puutarhanhoitoa, karjanhoitoa ja sairaanhoidon perustaitoja opetetaan jo pienestä pitäen. 19. Hiljaisuuden arvo. Juorut ja kiivaat riidat ovat harvinaisia amishinaisten keskuudessa. He näkevät hiljaisuuden viisauden ja armon merkkinä. 20. Yhteisöpilari. Vaikka naiset ovatkin toissijaisia muodollisessa johtajuudessa, naiset ovat olennaisia amishi-yhteisön selviytymiselle, olipa se sitten opettajina, omaishoitajina tai työntekijöinä. Nämä salaisuudet esittelevät amishinaisten kulttuurista rikkautta, ja heidän elämäntapansa on edelleen arvoituksellinen ja kiehtova ulkomaailmalle.